En minä ikinä niinku tämmöstä tämmösiä kiksejä saanut niinku suihkusta. Ei voi muuta sanoa kuin että hattu nostaa hattua joonu vittu. Eikä sinä sitten. Fuck yeah. Hyvää huomenta. Tervetuloa Goalle. Aamulla joku eukko tuli hakkaamaan tätä ovea. Kello 10 aikaa ihan täysillä. Annele. No, don't leave me, don't go, book out. Ja sitten minä, että se minä tulin vasta 6 tuntia sitten, että ei vielä. Ja sitten se, että ei, mutta joo. Nyt kello on 12:30. Ja nyt minä ajattelin lähteä tutustumaan tuohon ulkoilmaan. Voin sanoa, että oli kyllä pikku shokki tuo eilinen just taksimatkakin, miten trooppista täällä oikeasti on. Että se on ihan niinku aavikkoa melkein. Aavikon äänet, aavikon kosteus. Ei aavikko, viidakko. Joo, mutta ei mitään semmosia. Tää on ihan siistiä. Tuolla on aina syyskuussa sadekausi. Mulla tuli vähän huonoa aikaa loppuun. Täällä satelee siis kuuroja. Välillä eka paistaa aurinko, sitten sataa, sitten paistaa aurinko, sitten sataa. Ja sen takia, että täällä on tosi kosteita jatkuvasti. Toi on hieno paikka, tuonne mä en mene. Kävin syömässä jo 2 kaljaa ja jee, koalaista on koiran makkara. Ei se oikeesti ollut koiran makkara. Vaan ihan hullua miettiä, että tää meri tässä. Tää sillan. Ilari. No niin, heti päästiin paikallisten eukkojen kanssa vähän juttelemaan. Tuossa sairasta kävi täällä uimassa. Tuossa on valtameri ja tämän meren takana seuraavana tulee Afrikka. Niin. Vittu Afrikka! Miettikäähän sitä. Ei mitään, mäkin lähtee nyt tänne. Viinakauppaan. Ostan pullon jotakin terävää, jotta pystyy mahan huuhtomaan sille. Estää matkaa ripulia. Ensimmäinen live lehmä. Kävin hakemassa justiin kaupasta jotakin vahvaa juomaa. 0,25 pullo, 43 volttista paskaa, 80 senttiä maksaa. Suomi mainittu. Tiedätkö, mikä on YouTube? En tiedä, mutta kyrven syynä on.